Morjesta. Moni kysyy, että millä renkailla Himosepikki kannattaa ajaa. No itse mä ajan tuolla hyllyllä olevalla täysjoustolla sen kisan. Ja tuohan on XCO-pyörä 100-millisellä joustolla Epikkiin. Voisi olla trail-pyörä vielä parempi, mutta mulla ei muuta ole, joten tuolla ajetaan. Ja mitä renkaita mä tuun laittaa, niin mä laitan taakse Schwalben Rocketron 2.25 tuumasen renkaan ja eteen Schwalben Racing Ralphin 2.35, vähän leveämmän. Reitillä tulee olemaan aika paljon juuratkoa, kivikkoa ja jos sade sattuu, niin myös mutaa. Eli kannattaa olla nappuloita. Tietenkin nämä leveämmät renkaat vähän painaa, mutta snakeskininä nämä myös kestää. Ja se on aika olennaista tuossa kisassa. Eli kestävä rengas ja nappula niin toimii.